ihmisperänä siellä! Ja lukon vaihto penkillä, valmentajat, huoltajat, siellä ollaan ryhmäramana. Isot miehet ja varmasti itkukyyneliä tulee tällä hetkellä. Siin tulee itselläkin, ei voi mitään. Ei tule tänään takkiin, tämä matsi voitetaan. Mä luotan Rauman sakkiin, tää peli tsempataan. On kohta Lukon laatta vastustajan verkossa. Ja huutorajan piirihallin katsomossa. Lisää maaleja ja miestä laitaan vaan. Niin kyllä silloin me matsi voitetaan. Voittaa täytyy tehdä ihmeitä. Ei tule tänään takkiin, tämän matsin voitetaan. Mä luotan Rauman sakkiin, te pelit tsempataan. On totta Lukon laatta vastustajan verkossa. Ja huutoraju kiirihalle katsomossa. Lisää maaleja ja miestä laitan vaan. Niin kyllä silloin me matsi voitetaan. On kallut on laatta vastustajan verkossa. Ja huukon rajo